No, mulla on kotiasiat kunnossa ja kyykkä on tosi mukava laji. Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan. Minä olen Hiltusen Arttu ja minulla on mukana selostamassa täällä Rauli Rändi Savela. No niin, nyt se lähtee taas kääntyä. Ei muuta kuin sää ja täällä on Jyväskylän hääriä. Kylläpä kyllä. Oi, miten lähellä. Se oli niin lähellä. Mitta ihan täydellinen, mutta pikkusen liikaa vasemmalle. Ja jos menee vasemmalta ohi, niin tekniikassa ei ole mitään vikaa. Jos menee oikealta ohi, niin silloin on jotain. Okei. Tällä ei ole mitään kuule niin kuin pohjaa tällä tarinalla. Ei ole lähdetietoja. Ei ole lähdetietoja. Rolleria. Okei. Hei. Morjesta pöytä. Taputtakaa nyt vähän enemmän. Siis mitä ihmettä? Ihan mielet. Ja kyllä tietää itekin onnistunut tässä. Ystävällistä dialogia pelaajien kesken. Aina mukava kuulla, että ei ole pelkkää ilkeilyä. Kuka on pahin niin kuin roskan puhuja tuolla? No varmaan minä. Mut sun jälkeen. Tuollahan on siis käytännössä täysin tyynikeli. Joo. Vaikka toki ilmeisesti jonkun verran kostetta maassa, kun sen verran tuntuu nuo lipsuvan tuossa. Keli oli muuten kyllä aivan mainio. Joo. Se on tosi ällöttävä kaveri tuo. Ja toikin näytti vielä vähän tuommoiselta jopa niinku rennolta. Ja niin just sille, että ei lähdetä vielä yrittämässä ekalla. Mikäs se täältä on tulossa? Maailman paras heitto. Hyvä Heikki! Miten se voit olla noin hyvä tossa? No. Mahtavaa. Hienosti pelattu. Tosi hyvä. Erittäin hieno. On näitä. Hyvin onnistu tuo. Kyllä. Tässä. Kukko. Ei. Onneksi ei ollut pitempiä rutiineita tuossa. Olisi mennyt jo hauskaksi tää näyttää. Nyt Samko hiljaisuutta keskitytään. Tää on se, että nämä ne on ne heitä. Kyllä. Oi vitsi. Ai vitsi. Mahtava heitto. Kyllä. Mahtava heitto. Joo. Ja todella hieno tekniikka. Kyllä. Tekniikka on niinku viimeisen päälle. Kyllä, ja kato miten hieno. Aivan keskelle just tuohon mihinkä se oikeastaan haluaa. Joo, ei minkäänlaista yliyrittämistä. Se oli vaan keskelle sitten seuraava heitto. Hyvä heitto, mutta vähän liian matala. Joo, ja taisi karata pikkusen liian nopeasti. Oho. Se vaan jatko suoraan menemistä. Se oli hyvä heitto. Hyvä heitto. Pikkuskippiä toivotaan. Ja nimenomaan. Se on tosi... Tuli vain pieni skippi ja se riitti. Oho. Kato, Nyt on kekseliäs heitto.
pakko sanoa, että ei olisi tullut itselle mieleen, mutta minä en ole myöskään tuolla pelaamassa. Tää on hauska heitto. Ai. Mutta onneksi on näin nätti kämmenheitto. Olipa hyvä kämmenheitto. Nyt on vaikea paikka ja No joo, tää on aika paljon hurja vaikeampi. heitto lähdetään hakemaan sieltä. En tiedä miten ne sieltä. Tällä tavalla ilmeisesti. Okei. Jep. Jep. Okei. Joo. Ei olisi löytynyt tuota heittoa kyllä Raulilta kuule. Joo. Voi vitsi mikä heitto. Minusta vähän sääli, että tuohon ei laitettu hidastusta. Se oli ihan tosi hieno heitto. Ja kova. Joo. Herra jestas. Mitä? Tää. Joo. Mikä se? Tai jo 12.3. Ai. Noita ei ikinä halua nähdä, kun ne on jotenkin. On. Tekee sen selostamastakin vaikeampaa. Niin, ja se tulee justiin niinku, mä voin kuvitella, että näillä niinku sotaveteraanit, niin saa tuommoisia samanlaisia, mitä itse joutuu kokemaan tuommoista. Post-traumatic stress disorder, PTSD. Niin, just semmoista. PTSD. No niin. Siis melkoinen taikuri. No kyllä tuossa oli. Eihän siinä ollut. Oliko siinä koloa edes? En tiedä. Luulen, että taikuri itsekin yllätty tempustaan tossa. Joo. Herra jestas. Mitä? Tää. Joo. Mikä se? Oliko vähän löysän näköinen heitto? Joo, joko liian korkea heitto tai liian löysä heitto. Kaikki vaihtoehdot. Ammattimies. Oli. Ammattimies. Mitä me täällä näin arvoin? Ei me tiedä taas mistään mitään. Jaha. Ja Joo. mikseipä se? Oho. Ei varmasti ollut linja, mitä yritti, mutta se oli linja, minkä heitti. Joo. Kasi hauska. Antoi hyväksymän peukun. Kyllä. Ei ollut huono haku. Ihan hyvä yritys. 20 metriä olisiko ollut? Joku reilu 10-15. 15 sanoisin. Se on varmaan aika hyvä arvio. Gooli on Henkulista sipulgoolia. Sisältää viinaa, lantrinkää ja sipulia. Tuleeko voitto vai ei? No tulee, mutta kelle? Kiitoksia Smuuli näistä vastauksista. Joskus ne parhaat vitsit ei tulekaan näköjään tämän mikrofonin takaa. Jos avaus on onnistunut. Tämä ei onnistunut avaus. Vähän liikaa ammuttiin siihen. Aika tuommoinen pehmeän näköinen heitto sinne ja tää näyttää... Sen sitä saa kun heittää pehmeästi. Niin. Sen siitä saa. Elikkä aina täysiä. Epäonnistu avaus kyllä. Ei maksa kamalan kovaa hintaa. Ei siitä. kamalan kovaa, mutta sanoisin, Ja tässä on nähty kaiken näköistä. on. Itse on nähnyt kerran, kun avausheitto on päätynyt tuonne takana oikealla puolella olevaan lampeen. Ai jaa. Oliko oma heitto? Ei ollut oma. Muistelisin, että Paul Macbeth vuonna 2014. Tuo on varmastikin se oikea heitto. Jos tämä onnistuu, niin se on Kristus ihan sentään. törkeän hyvä heitto. Ja... Eikä! Voi vitsi. Minä en tehnyt tätä. Ei, tää oli ihan mahtava. Pompulla. Upsista keikkaa. Aivan käsittämättömän kova. Ihan huikea. Mitä vielä mahtava heitto. Voi pojat. Ja kiitos vielä kaikille meidän patroneille. Kyllä, te olette niin. Ilman teitä tää ei onnistu. Kiitoksia kun katsoitte tämän videon. Minä olin Hiltusen Arttu, mulla oli mukana Rauli Rändi Savela ja ei muuta kuin hyviä heittoja. Aina täysiä.
little bit of good.